Moikka! Nyt mä kuvaan kysymyksiä ja vastauksia videon. Ensimmäinen kysymys. Ketä sun perheeseen kuuluu? Mun perheeseen kuuluu minä, mun mies ja meidän 3 lasta. Ja ne on 11, 5 ja 1-vuotiaat. Ja sitten meillä on 2 koiraa. Ne on tommosia sekarotusia paimenkoira miksejä. Ja sitten meillä on 3 kerbiiliä. Millainen on sun ja sun miehen tarina? Mun ja mun miehen tarina on sellainen, että me tavattiin töissä. Eli mies on rakennusalalla. Ja mä pyöritin siihen aikaan kahvilaa. Ja mies sitten kävi työpäivänsä aikana aina tauoilla kahvilla. Ja tutustuttiin sitten sitä kautta. Ja me ehkä pari kuukautta juteltiin siinä ensin pelkästään töissä, ennen kuin nähtiin sitten vapaa-ajalla. Ja sit mulla oli siinä justiinsa muutto menossa ja mies tuli sitten käymään mun uudessa kodissa. Ja se oikeastaan sit jäikin saman tien. Oisko se ollut muutaman yön enää sen jälkeen omassa asunnossaan. Ja se jäi vähän niinku ensimmäisellä kahvittelukerralla, niin se jäikin pysyvästi mun luo asumaan. Ja sitten seuraava kysymys. Minkä ikäinen oot? Mä oon 32-vuotias. Ootko sun kumppanin kanssa naimisissa? Ei olla naimisissa. Ollaan kyllä kihloissa oltu jo useampi vuosi. Ja kyllä niistä häistäkin on puhuttu ja niitä yhdessä vaiheessa oltiin jo vähän niinku suunnittelemassa, että koska pidetään, mutta ei olla vielä pidetty. Mitä piirteitä arvostat eniten toisessa ihmisessä? No, totta kai rehellisyys ja luotettavuus. Ne on sellaiset niin kuin ehkä tärkeimmät. Et mä haluun, että ne kenen kanssa mä oon tekemisissä ja kenelle mä puhun asioista ja muuta, niin se on tärkeää. Ja sitten totta kai semmonen positiivinen elämän asenne. Ja semmonen niin kuin avuliaisuus tai huomaavaisuus, semmonen, että en pidä, no nyt mä vastaan jo tuohon seuraavaan kysymykseen, että mitä piirteitä et voi sietää kautta hyväksyä toisessa ihmisessä. En pidä itsekkäistä ihmisistä, valehtelijoista, kaksinaamaisista ihmisistä. Ja se, että semmosia, jotka on perusnegatiivisia ja aina vaan näkee kaikissa asioissa ne kaikista huonoimmat puolet, niin se on jotenkin tosi raskasta olla sellaisten ihmisten kanssa. Et ite tykkään tosiaan siitä positiivisesta elämänasenteesta ja vaikka joskus asiat ei ehkä olisi parhaimmalla mahdollisella tavalla, niin yritetään löytää kumminkin siitä elämästä ne kaikki asiat, mitkä on kumminkin hyvin.
Mä oon tässä viimeiset pari kuukautta, niin mä oon kattonut tosi paljon eri tekijöiden videoita ja sieltä ei mitään sellaista varsinaista lempparia ole löytynyt. Et oon löytänyt paljon hyviä videoita, mutta tällä hetkellä ei ehkä oo sellaista mitään ihan lempparia. Kuinka usein katsot ASMR-videoita? Kyllä mä katon lähestulkoon päivittäin. Monesti se saattaa olla, että mä katon jonkun lyhyen 15 minuutin videon keskellä päivää. Ja sitten pari kertaa viikossa on sit sillain, että katon iltaisin sillä ajatuksella, että nukahdan siihen videon katseluun. Mutta tosiaan lähestulkoon päivittäin tulee ainakin joku lyhyt video katsottua. Millainen koulutus sulla on? Mä oon käynyt peruskoulun ja lukion, et mitään varsinaista koulutusta mulla ei mihinkään tiettyyn ammattiin oo. Mikä oli sun lapsuuden unelma-ammatti? No ihan lapsena mun unelma-ammatti oli se, että mä olisin halunnut olla poliisikoira. Mutta tosiaan se kun ei ole mahdollista, niin sit mulla oikeastaan unelma-ammatti tuli vasta joskus 16-vuotiaana. Ja olisin halunnut kondiittoriksi. Mä olisin halunnut lähteä kondiittorikouluun, mutta siihen aikaan kun mä valmistuin peruskoulusta, niin ei ollut mahdollisuutta lähteä suoraan opiskelemaan kondiittoriksi, vaan mun olisi pitänyt ensin käydä ravintolakoulu, mistä mä olisin sit voinut vasta erikoistua kondiittoriksi. Niin sit mä vähän niinku hylkäsin sen ajatuksen. Ja sitten tietysti toinen unelma-ammatti, mikä on ollut pitkään, niin se, että pääsis työskentelemään eläinten parissa. Rakastan eläimiä. Ihan kaikkia. Ehkä jotain hämähäkkejä ja tommosia ötököitä vähän pelkään, mutta kaikki karvaset eläimet ja liskot ja kilpikonnat, kaikki, niin tykkään kyllä tosi paljon. Ja se, että hevoset ja koirat on se, niin kuin mikä on lähinnä sydäntä, niin jos niin liittyen olisi joku ammatti, mihin olisi mahdollista päästä työskentelemään, niin ehdottomasti se olisi yksi unelma-ammatti. On ollut jo silloin nuorena lapsena ja on edelleen, mutta se on, siis mä oon tehnyt kyllä tallilla tallitöitä, mutta se on aika huono palkkasta ja ja sillain, että sitä voin niinku harrastusten kannalta tehdä, että silloin kun mulla oli oma hevonen, niin alensin hevosen vuokrakuluja sillä, ylläpitokuluja, että tein tallitöitä ja oon myös nuorena työskennellyt ratsastuskoulussa, mutta ei sillä kyllä niinku rikastumaan pääse. Sitten, miten vietätte joulun?
perinteinen joulunviettokuvio meidän perheessä. Mitä sarjoja oot kattonut? Mähän tykkään, mä oon ihan koukussa salkkarit, Räntävaari, Syke. Sitten tommosia vanhempia, Onnela esimerkiksi. Tykkään ihan hirveästi kaikista suomalaisista sarjoista. Ja sitten no Netflixistä on tullut katsottua tosi paljon kaikkia kaikki näitä, mitä liittyy noihin huumekartelleihin ja niin lähestulkoon kaikki niihin liittyvät sarjat. Sitten Viikingit, Raapaja. Sieltä siis Netflixistä on kattonut niin paljon sarjoja, että meillä menee loppupäivä, jos mä ne kaikki luettelen. Mutta kaikki nuo suomalaiset sarjat on oikeastaan sellainen, että mä odotan aina, että koska tulee niin ja tempparit on nyt tosiaan kun kausi on menossa, niin sekin on semmonen viikon kohokohta, että keskiviikkona kun tulee uusi jakso, niin oon ensimmäisenä sitä katsomassa. Millainen olit teininä kautta nuorena? Mä olin kamala. Mä olin ihan hirveä teini. Hatunnosto mun vanhemmille, että miten ne on selvinnyt ja jaksanut mun kanssa. Mä olin sellainen, että mä koettelin mun rajoja ihan huolella. Ja voin kertoa, että vanhemmat on ollut aika kovilla varmasti siinä tilanteessa, kun en vastaa puhelimeen enkä tule sovittuna aikana kotiin ja on ollut sitten vähän poliisitkin siinä muutamia kertoja puuttumassa mun toimintaan ja näin, että nyt kun on itse aikuinen ja vanhin lapsi on 11-vuotias, niin todella toivon, että en joudu samaa kokemaan, mitä mun omat vanhemmat on joutunut. Silloin teininä mä ajattelin, tai mä en ymmärtänyt, että se vanhempien käytös ja ne vanhempien asettamat rajat, niin se on välittämistä. Nyt sen ymmärrän, kun on omia lapsia. Ja niinhän sitä sanotaan, että pienet lapset, pienet murheet, isot lapset ja isot murheet. Ja mun kohdalla se ainakin silloin piti paikkaansa. Että sitten oikeastaan kun mä täytin 18, niin mä sain elämäni järjestykseen ja sit loppu niin kun ne semmoset teiniajan sekoilut, mutta olin kamala mun vanhemmilla ja ollaan siinä äitin kanssa joskus puhuttukin, että en päästänyt vanhempiani helpolla. Jos voisin jotain muuttaa, niin käyttäytyisin eri tavalla. Mä oon aiheuttanut liikaa huolta, liian paljon unettomia öitä mun vanhemmille. Enkä oo niinku itse sitä ymmärtänyt silloin. Millaisia hiustyylejä sulla on ollut? Mulla on ollut aika lailla aina pitkät hiukset. Eli nää on tämmöiset. Mulla oli joskus lapsena. Äiti leikkasi mulle aina semmosen tämmösen otsatukan. Ja sen kyllä kasvatin sitten pois. Ja mulla oli yläasteella
Mutta se oli vaan hetken aikaa ja sitten mä kasvatin taas pitkät hiukset. Ja sitten mä rupesin, oisko se ollut yläasteella, mulla oli mustat tai tummanrutskeat hiukset. Ja sit mä rupesin vaalentaa niitä varmaan 18-vuotiaana. Ja en käynyt kampaajalla vaalentamassa, vaan ostin kaupasta väriaineita ja värinpoistoja ja niitä laitoin sitten kotona niin paljon, että mun hiukset kärsi ihan tosi paljon. Ja lopulta ne oli sen vaalennuksen johdosta kärsinyt niin paljon, että ne oli enää olkapäihin asti. Ja ne oli tosi ohuet ja hauraat. Ja varmaan ohentunut niinku puolella. Ja sitten mä yritin pelastaa ne sillä, että mä en enää värjännyt niitä. Kun ainoastaan kampaajalla kävin vaalentamassa. Tämähän on mun oma väri, mikä täällä nytten on. Et sit mulla on vaan vaaleita raitoja. Mutta tosiaan kävin vaan kampaajalla vaalentamassa mun hiuksia. Ja sit mä mulla oli useamman vuoden ajan hiusten pidennykset, koska mä en kestänyt niitä mun lyhkäisiä ohuita hiuksia. Ja nyt mä oon saanut ne pikkasen kasvamaan taas ja vähän tuuheutta niihin lisää, mutta nää on itse asiassa, mulla näkyykin täällä, mulla on tällaista lyhyttä. Mulla jostain syystä kesällä niin lähti hirveästi hiuksia. Ja nyt ne sieltä yrittää kasvaa takaisin, mutta mulla on tämmöstä lyhyttä kasvaa täältä tosi paljon. Ja nyt tosiaan se, että on antanut ton oman värin kasvaa tuolta takaisin. Mulla taitaa latvat on vielä vaaleet. Mutta yritän kasvattaa oman värin takaisin ja sitten pikkasen vaalentaa sitä vaan raidoilla. Niin jos ne pysyis vähän paremmassa kunnossa eikä poikkeilis. Missäs mä meen? Millainen koti teillä on? Meillä on tämmönen omakotitalo rauhallisella taajama-alueella. Tässä on 204 asuinpinta-alaa ja sitten on puuliiteriä ja meillä on tommonen mitähän se on 1500 neliöä on omaa pihaa ja meillä on niinku 4 makuuhuonetta, olohuone, takkahuone, keittiö, kodinhoitohuone, 2 vessaa, pukuhuone, suihkusauna ja vaatehuone. Me asuttiin aikaisemmin vuokralla kaksiossa ja me ostettiin viime helmikuussa tää, että me ollaan nyt vajaa vuosi asuttu tässä. Mutta mä oon tykännyt tosi paljon siitä, että on tilaa ja sitten toi piha on ihana. Meillä on tuolla pihalla, meillä on päärynäpuu, omenapuu, sitten meillä on pari kirsikkapuuta
pensasta ja sitten musta herukkaa on vissiin, oliks niitä 7 vai 6 pensasta? En muista. Mut kumminkin on semmonen ulkoilma-ihminen, tykkään ihan tosi paljon kesäisin olla aamusta iltaan ulkona ja työn ihana kun on pihaa, niin sitten riittää myös sitä tekemistä aamusta iltaan kun hoitaa tuolla pihoja ja näin, että on ollut tosi onnellinen siitä, että saatiin ostettua tällainen asunto. Ja tosiaan tää on 2000 valmistunut, eli mitäs tää nyt on? Tää on 22 vuotta vanha asunto. Ja me ollaan tosta vähän remontoitu oman näköiseksi tätä. Mutta vielä on paljon suunnitelmia, mitä ollaan tekemässä. Remonttia, keittiöä ja kodinhoitohuonetta ja sit kylpyhuone, saunatilat halutaan tehdä sillain, että sinne saadaan sisäporeamme ja näin, mutta kaikki aikanaan. Missä maissa oot käynyt? Mä oon käynyt lapsena Kanarian saarilla ja Egyptissä. Sitten 18-vuotiaana mä olin Thaimaassa 2 viikkoa. Sitten Tunisiassa olin miehen kanssa viikon tossa muutama vuosi sitten. Ja sitten on ollut meidän perheen kanssa, oltiin Espanjassa viikko. Ja sitten tietysti Ruotsissa ja Virossa on tullut käytyä niinku laivalla. Mut en muualla ehkä oo. Mä en oo kauhean kova matkustelemaan. Mä pelkään lentämistä ihan hirveästi. Niin se ei vaan jotenkin oo semmonen mun niinku intohimo lennellä maasta toiseen. Ja se, että kyllä mä tykkäisin lähteä käymään niinku perheen kanssa jossain ulkomailla, mutta sekin on nyt kun meillä on toi nuorin on vuoden ikäinen, niin en mielellään lähde lentokoneeseen niin pienen kanssa, tai sitten jos mennään, niin sit se on johonkin ihan tähän lähelle 2-3 tunnin lento maksimissaan. Sitten mikä on sun lempi ulkoinen piirre itsessäsi? No en mä oikeastaan tiedä. Mä oon ihan sinut itteni kanssa, että mun on ihan hyvä näin. Ehkä mä oon aina tykännyt mun silmistä. Ja sit niin kun mä tykkään, että mä oon tämmönen aika lyhyt. Mä oon 158 senttiä pitkä. Mä jotenkin tää mun lyhyys, niin se on, mua on sanottu taskuraketiksi ja taskuun laitettavaksi ja tykkään siitä, että olen aika pieni. Ja sitten yksi mikä on niinku, en mä nyt tiedä onko se lemppari ulkoinen piirre mussa, mutta mun jalka on hirveän pieni. Mä käytän 3 pitosia, niinku kengän koko on 3,5
sitten mun kaverit sanoi mua tosi paljon aina, että mä oon Nini tai Ninu. Niin sitten johonkin mä en päässyt kirjautua, että se Zvi oli käytössä. Niin sit siitä tulikin Nini Zvi. Ja se on sit jäänyt. Ja sitä mä oon käyttänyt pelinimenä joka paikassa ja niin kun mä luon tunnukset, niin se on vaan jäänyt ja se on tosiaan, että mä oon yhdistänyt siihen 2 mun teiniaikoina käyttämää nimimerkkiä yhteen. Mikä olet horoskoopiltasi ja uskotko horoskooppeihin? Mä oon 2 ja mä kyllä uskon horoskooppeihin jonkun verran. Joskus nuorempana paljon niitä lueskelinkin kaikkiin horoskooppeihin liittyviä. Ja katoin näitä tämmösiä tähtikorttoja ja jotain. Nyt se on ehkä vähän jäänyt tälleen, että kun ikää on tullut lisää, niin en oo niin paljon enää noita horoskooppijuttuja lueskellut tai katsellut. Ketkä on sun lempiartistit? Tähänkin mun on pakko sanoa, että mulla ei oikeastaan ole lempiartisteja. Mulla on paljon lempibiisejä, mutta ne on monesti eri artisteilta. Mä tykkään kuunnella suomiräppiä eniten. Ja sitten, että suomiräppi on lähimpänä sydäntä, mut kuuntelen kyllä kaikkea ihan laidasta laitaan. Poppia ja rockia ja näin, että se riippuu tosi paljon fiiliksestä, että minkälainen musiikki iskee milläkin hetkellä. Ja sitten se, mikä tekee oikeastaan jostain biisistä mun lempibiisin, on se, että mikä sen biisin sanoma on. Mulle sanat on hyvin tärkeät ja se biisin sanoma, että mitä se biisi saa mut tuntemaan, niin sillä mä oikeastaan se määrittää sen, että onko se kappale mun mielestä hyvä vai ei. Ootko koskaan käyttänyt kumihanskoja siivouksessa ja mitä siivosit? Olen käytän tosi usein, koska mulla on atooppinen iho ja mun iho ei kestä pesuaineita. Niin jos mä pyyhin pölyjä ja mulla on pesuainevettä, niin mulla on hanskat kädessä. Ja jos aina kun mä pesen vaikka vessan, mulla on hanskat kädessä. Tai jotain lattiakaivoja, jos joutuu putsaamaan, niin kyllä mulla hanskat on ihan taatusti kädessä. Mutta mä oon kyllä ton lattiakaivojen puhdistuksen ulkoistanut miehelle, että se kuuluu miehen kotitöihin. Ja kyllä siis käytän paljon hanskoja. Käytän myös ruoanlaitossa. Et jos teen jotain ite lihapullia esimerkiksi, niin kyllä mä haluan pitää hanskat kädessä, kun mä sörkin sitä jauhelihamössöä tai jos mä joudun käteni sotkee johonkin tosi sottaseen ruoan valmistuksessakin, niin laitan kyllä hanskat käteen. Mut siinä oli nyt kaikki kysymykset tältä erää. Ja kiitos teille paljon kysymyksistä. Ja
muistakaa levätä ja rauhoittua, nauttia. Ja mä koitan ensi viikolla ehtiä taas kuvaamaan videon, niin vielä